näyttelijälegenda Anja Pohjola Tampereen teatterissa vieraana Kari Hotakaisen menestyskirjaan perustuvassa ihmisen osanäytelmässä. Tervetuloa tänne messuille. Kuinka voit? Oli pieni haaveri, eikä niin pieni, rautatieasemalla. Joo, no tää keppi ei ole sitä varten, tää on ihan musta siistä, mulla on polvissa. No kyllä mä hyvin, ei, siinä oli, täytyy sanoa, että siinä oli suojelusenkelit. Ei satu mihinkään niskalla. Ei, niska vähän, mutta kun mä yritin pitää päätä pystyssä, ettei se saa kolhuja. Hyvä. Ihan hyvin. Ja ihania ja ystävällisiä ihmisiä. Autto. Niin, mä oon kiittänyt niitä jo lehdessä. Toivon mukaan se menee perille niille, jotka olivat siinä. Anja Pohjola, oot asunut 60-luvulla pari kolme vuotta Tampereella. Miltä tää tuntuu nyt tulla jälkeenpäin uudelleen? Joo, mä olin 59-61. No ihan jännittävältä tietenkin. Ja ennen kaikkea mä menen nyt siihen teatteriin, joka mulle silloin luvattiin, mutta ei toteutunutkaan. Ja nyt Tampereen teatterissa, minkälainen produktio tämä on, harjoitukset täydessä käynnissä ihmisen osalta? On, ja nyt on todella vielä harjoitukset menossa. Että kun mä oon näin taikauskoinen ihminen, niin mä en sitten paljon puhu, mutta mun oma osani on vahva, semmonen suora, hyvä ihminen, tämä Salme, mun takaisin Salme. Semmoinen ja vähän sarkastinen huumoriltaan ja sitä semmoista oikein semmoista hyvää naista, mitä meillä Suomen maassa on paljon. Näetkö Salmessa itseäsi? No kai on sekin jotain. Kyllä lapset aina sanoo, että mä välillä olen siellä. Anja Pohjola, tervetuloa ja messuyleisö odottaa sinua. Joo. Nyt. Tässä on paljon puhaltavaa. Tervetuloa. No niin, ja hyvää harjoituskautta. Kiitos.